Otetaan ihan iisisti vaan sitä. Ei ollenkaan rajusti mennä. Nyt on hyvä fiilis, kyllä. Minun alkoholissani ei ole verta paljonkaan. Vesi selvänä kuljen kerran. Ahon laita. En ole ottanut vielä tarpeeksi. Kännissä ollaan niin saatanasti, mutta ei haittaa. Hyvä herra neiti. En ole ottanut enkä ota. Selvinpäin. Oletteko te kärpänen vai lintu? Kännessä on helppo olla, ei ole rasitetta elämästä eikä selvinpäin olemisestakaan. En ole ottanut alkoholia, enkä ota. Isäntävän Antti ja Rannanjärvi. Isäntävän Antti ja Rannanjärvi. Se kulras ranraa. Ei vittu mikä olo. Oi saatana. Oho. Good morning, Gabe. How did you sleep? I did not sleep good, and I don't feel good. I'm sorry that you feel that way. Do you want a cup of coffee? I guess. Okay, then. Man, why did I drink too much beer on the way home and doing drunk driving?